Kyllä se unelma sitä yhdestä kisasta vielä on. Mikä se on? Mm. Että se on ihan luonnollista. Minä jälkiviisana tekisin tärkein käännekohta. Oli silloin 94-93, minkä mä jättäisin tekemättä mun elämässä. Että se oli se yksi juttu, mitä mä tekisin. Mikä se on? Se on se huumekokeilu silloin. Okay. Lähemmä sitten, mitä hän voisi ajatella silloin. En mä oikein tiedä itsekin, mitä voi ajatella. Hei, tervetuloa Postlandille Alona TV:n pariin. Ja nyt mulla on vihdoista viimein täällä vieraana sen Marko Savolainen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia, kun tulit. Ollaan tätä yritetty moneen kertaan ja nyt vihdoin saatiin onnistua. Nyt vihdoista saatiin onnistua. Sä reissaat niin paljon nykyään, että sulla on niinku aikataulullisesti on vaikea saada kiinni. Ja meillä oli, meidän pitikin tuossa pari viikkoa sitten kuvata. Mutta sitten mä taisin olla kipeä viimeksi. Ja joo, ja mä olin taisin olla sittenkin. Sitä edellisenä. Mutta nyt täällä ollaan ja päästään sitten keskustelemaan. Niin mä ajattelin nyt, kun susta on tehty hirveän paljon haastatteluja ja TV:ssä sua haastateltu lehdissä ja muissa, niin mä haluaisin niinku keskustella sun kanssa nyt sellaisista asioista, mitkä mua henkilökohtaisesti kiinnostaa ja mitä mä kuvittelen, että mun katsojia kiinnostaa. Ja sit siitä mennään eteenpäin. Ensimmäinen kysymys. Sä oot Suomessa yksi tunnetuin kehorakentaja. Minun mielestä ja monen munkin mielestä, mutta sä oot myös tunnettu tuolla maailmalla, ulkomailla. Ja, niin mä haluaisin tietää, mikä sun mielestä tekee sen, että sä oot päässyt sinne maailmalle, kun taas muut ei oo päässyt samalla tasolla siellä kuin sinä. No, siitä suosiosta, miksi on ehkä se suosituin kuitenkin ulkomailla, niin siinä voi olla se YouTube-videot varmaan osa syy, ja mä en tarkalleen tiedä miksi näin. Mm. Mutta se, miksi mä oon voinut ottaa matsia maailman huippujen kanssa tasaväkisesti, niin siinä tullaan aina siihen samaan asiaan, mitä mä painotan, että se omistautuminen. Ja mä en vähättele muiden tekemistä, niin ihmiset monesti käsittää väärin näitä asioita, mutta mä päätin 16-vuotiaana jo, mä pääsin ammattikoulusta. Tai ammattikoulun aikana jo, että mä en tule elämässä tekemään muuta kuin kehorakennusta. Ja sen jälkeen mä tein kaikki ainoastaan yhtä asiaa silmällä pitää, että mä tuun isommaksi ja paremmaksi. Sulla ei ollut mitään plan B:tä? Ei, nimenomaan, että kaikki on ollut yhden kortin varassa ja sillä on menty. Silloin kun sä aloitit ja silloin kun sä tätä teit, niin kun sä olit kuitenkin niin omistautunut siihen, niin miten sä elätit itse? No siinähän toi vanhempi osuus oli iso totta kai, että mä asuin kotona. Tietenkin silloin kun aloitin 16-vuotiaana. Ja kaikki, mä sain työkkäriä, kun mä ajan ammattikoulusta pois, kaikki rahat, mitä mulle tuli, ne meni harrastukseen. Mä en ajanut autokortteja esimerkiksi, mä en mennyt armeijaan. Onko sulla vieläkään autokortteja? On, mä ajan siltä, olinko mä 28, kun mä ajoin, mä muistan mitä mä ajoin. Aika myöhällä iällä ajoin, mutta nyt on kortti. Mä ajoin, kun mä olin 30. Okei, okay, aika lähellä. Niin, kaikki raha, mikä tuli, niin laitettiin tähän niin kuin yhteen tavoitteeseen. Ja esimerkiksi armeija kietin käymättä ihan sen takia, että pojat kertot sen laihtuu. Miten sä pääsit siitä pois? No itse asiassa mulla oli yksi tuttu lääkäri, oli Turussa. Ja me tajettiin hakia niin lykkäystä varmaan 3-4 kertaa. Ja aina sieltä tuli uudelleen, että nyt pitäisi lähteä. Sitten mä sanoin, että laitan nyt jotakin, että mun ei tarvitse mennä. Sitten se, mä en tiedä, mitä se koskaan mun on selville, mitä se laittoi sinne loppupeliin. Mutta sieltä sanottiin vaan, että ei ole asiaa tänne. Laitettiin, että ei ole asiaa. No suurin piirtein näin. Rahojen vapautus niin sanotusti. Joo. Mutta toisaalta nyt kun mä ajattelin lääkipäin, niin nyt mä haluaisin käydä armeijaa. Meinasitko yrittää? Ei, mä valin varmaan ottaa. Mutta jos jollain kohdalla pääsisi, olisi ihan mukava päästä leikkimään aseilla ja muuta vastaan. Miksi kehorakennus? Mikä sulla silloin oli sellainen, että se oli se, mitä sä halusit tehdä? Kyllä mä oon miettinyt kuule monta kertaa, että miten ihmeessä mä ajaudun tähän touhuun. Tää on niin hullua. Aluksi mä kamppailuhommia harrastin. Joo. No paino oli se ensimmäinen niin vähän vakavampi homma. Joo. Ja sitten taekwondo tuli siinä ja jonkun verran jalkapalloa pelata, mutta enää niin yksilölajit ja kamppailuhommat oli alussa. Joo. Sitten se vaan lähti, mä reenasin taekwondoa ja punttia samalla yhtä samaan aikaan. Ja
meillä oli semmoinen kilpailukaveritten kanssa, kuka saa 100 kiloa ensimmäisenä penkistä. Mm. Mä sain sitten yhden taikuntareenin jälkeen sen uimahallilla. Sitten mä ajattelin, että mitä se olisi oikeasti reenaa tosissaan. Ja menin sieltä oikealle salille, jossa olisi neuvoja kenties. Sitä voisi kehittää aika hyvin. Ja sitten mä näin Danny Barillan kuvan Black Belt-lehdessä, yhden kehorakenteen kuvan. Se näytti musta niin mahtavalta ne lihakset. Jotenkin mulle tuli, että ihmiset täytyy näyttää tältä. Et siitä se niin kaikki lähti. Siitä se lähti. Voi että. Mitäs mikä on, niin kun sä oot kuitenkin niin kaikki siihen antanut, niin koetko sä, että sä olisit elämässä menettänyt jotain? Kun sä puhut monesti, että sä oot tehnyt uhrauksia ja sä oot niin vaan tehnyt tätä eteen niin töitä, niin koetko sä, että sä olisit menettänyt jotain? Kyllä siis pakko on luopua, jos olisi jotain haluaa. Mä sanoisin aina, että et mä voisi saada kaikkea. Mitä mä sitten olisin menettänyt? No kyllähän sosiaalinen elämä on aika, aika kapea, että ensinnäkin mulla on vaan 2 naista elämässä. No, onko se? Kuitenkin ollut 12 vuotta, hanakas vissiin 13 vuotta, mutta että ei ole tarvinnut vaihtaa. Et kun yksi on niin lähtenyt tähän touhuun mukaan, niin mä oon pitänyt kyllä kynsäampaa kiinni siitä, että tätä ei moni katselisi tätä touhuun. Ei varmasti voi sanoa. Et se nyt on yksi semmoinen. Sitten totta kai, jos mä olisin tehnyt töitä ja panostanut nämä rahat johonkin materiaaliin, niin olisihan mulla asuntoa ja autoa ja vaikka mitä. Mutta se oli sun valinta. Se oli mun valinta ja nyt tehdään sitten bisnestä. Nyt tehdään bisnestä. Jos menisit ajasta taaksepäin, lähtisitkö uudestaan? No nyt mun täytyy sanoa, että en lähtisi tähän touhuun, koska esimerkiksi mä sanon näin, niin on siksi, että jos mä olisin saavuttanut mun tavoitteet, mitkä oli tosi korkealla, niin nämä kaikki uhraukset olisivat olleet sen arvostaa. Mutta tietenkään nyt tuntuu, että ne ei ole, kun mä en saavuttanut sitä. Että se on ihan luonnollista. Ja jälkiviisana tekisin. Tärkein käännekohta oli silloin 94-93, minkä mä jättäisin tekemättä mun elämässä. Se oli se yksi juttu, mitä mä tekisin. Mikä se on? Se on se huumekokeilu silloin. Okay. Et se ei niinku, se söi muuta ne kaikkein tärkeimmät vuodet silloin. Mitä sä kokeilit? Amfetamiinia. Oliko se kerran vai? Ei, niin meni sen jonkun aikaa toki, mutta se oli semmoista niinku epäsäännöistä käyttöä, mutta se häiritti. Et silloin kun mä tein asiat, niinku, että ei ollut mitään sotkemassa mun Georgias hommaa, niin jokainen päivä oli täydellinen kehorikauspäivä, mutta sitten aina kun siihen tulee joku ylimääräinen, niin se vie sulta aikaa. Tulee hukka vuosia niin sanotusti. Koetko sä, että se oli sitten se syy, mikä? Se on suurin syy, varmaan yksittäinen syy. Ja toinen, että mä olisin tarvinnut jonkun, niin kuin, mä olin kuitenkin niin nuori, kun ajatellaan, että mä olin 20, 21. Mä olin asunut aina kotona, sitten mä lähden johonkin Helsinkiin. Mä olisin ehkä tarvinnut jonkun oikean mentori siihen, niin, joka olisi vetänyt mun oikeaan suuntaan. Niin kuin, aivan. Koska mä tein kaikki itse ja sitten siihen olisi tarvinnut vaan jonkun hyvän tyypin. Ehkä sekin olisi auttanut. Kyllähän sitä sanotaan, että virheiden kautta oppii, mutta tuossa lajissa se on vähän huono, että jos sä teet niitä virheitä, niin se yksikin virhe saattaa olla sellainen, joka pilaa sitten koko homman. Että jos siinä olisi ollut joku, niin... On, ja sitten loukkaantumisia tuli sen jälkeen, että yksi loukkaantuminen saattaa lopettaa koko uraa. No niin. Mutta silti vaikka sä tiesit, että tämä laji on semmoinen, että se saattaa loppua yhtenä päivänä. Mm. Ja sä et silti ikinä ajatellut, että sulla pitäisi olla joku varasuunnitelma, että jos se päivä tulee, sä ajattelit, että se ei tule sun kohdalla. Ei sitä mieti silloin tietenkään. Mm. Kyllä eka loukkaantuminen se tuli, niin kyllä mä luulin, että elämä loppuu siihen. Siinä oli semmoinen ajatus. Mulla katkesi hauislihas. Mä olin valmistautumassa New Yorkin kissaan ja teetillä ja sitten katkesi. Sitten mä tiedän, että tässä ei saa olla niinku siis tämä on semmoinen niin laji, että sun näissä pitää visuaalisesti, että pitää näyttää hyvältä, ei saa olla niin puutteita. Mm. Sitten kun lihas on poikki, niin se aina vähän näkyy. Mutta hyvä sitä kädestä tuli, mutta sillä hetkellä se tuntui, että tässä oli niin kaikki. Mitä sä silloin ajattelit, että mitä sä teet nyt tästä eteenpäin? Ei, mä voin ajatella mitään oikeastaan. Kyllä mulla ihan siis työ ja pää. Mutta, ja äkkiä mä kuitenkin siitä kokoaa itsensä ja ei muuta kuin leikkaukseen ja sitten kuntouttaa ja ei sitten toisaalta mennyt kuin 4 kuukautta, niin mä olin aika hyvässä iskussa sitten. Mutta se ei koskaan tapahtunut niin iso loukkaantumista, se oli iso sokki. Mikä on sun kehorakennusuran niin kaikista mielenpainuvin kokemus? Kyllä se aina tulee mieleen sen nuorten kisat, kun mä voin kotikaupungissa. Vaikka mä oon maailman huippakin vastaan ottanut ja pärjännyt hyvin, kyllä se on se nuorten SM-voitto. Kyllä se vaan on, joo. Että se 93, niin kyllä se oli. Kaikki tutut oli siellä ja mä olin panostanut ihan jäätävästi siihenkin vuoteen.
Niin, totta, kyllä iso kivi tippui sydämeltä, kun mä voitin sen. Siis onpa yllättynyt. Mä olisin ajatellut, että se olisi just, kun olin tuolla Ronni Kolmen vieressä. Ei, tai... ei sekään tuntunut oikeastaan. Se oli taas niin uusi tilanne mulle silloin, kun mä en tiennyt edes, mitä mä näytin. Jälkeenpäin mä katsoin videota, että mä näytin aika hyvältä. Niin tota, ei sitä lavalla enää tiedä, koska tota, ne oli mulle sellaisia sarjakuvan haamoja silloin. Mm. Mä olin nähnyt vaan niin leisiä, että ei tommosia voi olla olemassa. Mutta sitten kun mä näin pumppuun, sain katsoa, että onko ne oikeasti samoja kavereita, että ei näin pahalta näytäkään. Mm. Sitten mä katsoin kuvia jälkeenpäin, että vau, ihan hyvin, että se pärjää. Mm. Mutta ei se tilanne ole vaan semmoinen, että ei sitä pysty olet niin väsynyt ja olet niin keskittynyt siihen tekemiseen. Niin, niin sä oot vaan semmoinen putki. Niin, se mua harmittaa eläkeen, mä sekin harmittaa, että mä en voinut fiilistellä siinä tilanteessa. Mä en tajunnut, kenen kanssa mä seisoin oikeasti lainapissa. Ihan. Siinä oli Ronja, siinä oli Dillet ja Lee Priest, niin kuin Olympia 10 parasta. Kyllä. Ja mä vertailen kuitenkin niiden kanssa. Monesko niin sä silloin olit? 7 mä olin silloin. Sinä olet vaan niin fokus siihen touhuun, että ei... Nyt mä pääsin uudelleen kokemaan sen, niin kyllä mä niin kuin... Tekisin mutta tekisit eri lailla. Niin, senkin. Joo. Se, tota, sä olit nyt vähän aika sitten tuolla itse asiassa ottamassa kuvia Ronnien ja muiden kanssa, niin se muisti sut. Kyllä, ja kyllä siellä tota, silleen mukava palautetta tullut kaikilta tämänkin hetken. Nämä oli silloin aloittelijoita, kun mä tein tätä hommaa, kaikki nämä nykyiset huivut. Mä olen kuitenkin seurannut muraa, vaikka aika vähän musta on niin ollut tietoa siihen aikaan, kun ei ollut nettejä eikä mitään, oli lehtiä lähinnä. Kyllä se on, niin tuntuu hyvältä. Se tuntuu oikeastaan parasta antia tälle mun koko uralle. Että ne on niinku seurannut joku Flex Lewis, joka on 2020, Mr. Olympia ja kaikkea. Että ne on saanut motivaatiota omiin touhin minusta. No siis toi on aivan mieletöntä, koska niinku, nyt jos, kun sä sanoit, että periaatteessa tuntuu siltä, että kun sä et saavuttanut sitä sun päätavoitetta, niin... Mutta toisaalta kun ajattelee, niin kyllähän toi on sitten aika iso saavutus, että sä oot pystynyt niinku niin monen elämää motivoimaan ja tommoista. Joo. Mutta meidän urheilijoille se, tota, se ykköspalkinto. Se on meille se todistus, että me ollaan hyviä. Kyllä. Jos nämä sanoo, että mä oon hyvä, tai joku sanoo, että mä oon hyvä, että huippu, niin se ei hirveästi merkittää, koska se on ainoastaan se todistus, että mä oon ollut hyvä, mulla on ykköspalkinto. Mutta se vähän lämmittää mieltä. Kyllä se aina vähän, totta kai. Aina se auttaa vähän näihin haavoihin. Mutta meidän pitää olla se konkreettinen niin tulos, että me ollaan hyviä meille itselle. Sä oot puhunut paljon tuosta dopingin käytöstä. Sulla on joskus ollut jotain vaaratilanteita näiden kanssa. On, joo, kyllä niiden kanssa tulee. Ja tota, on terveyden kanssa muutenkin ollut ongelmia. Sitten kuinka paljon laji, mä uskon itse, että toki laji vaikuttaa siihen, koska varsinkin mitä mulle sattui, eli mun munuaiset niin lopetti toimimasta, mä sain siirrä näin sen, niin silloin nuorena mä ajattelin aina vaan maksaa itse, että mä seurasin maksa-arvoja kaikkea. Mä kävin niin verikokin, mutta en mä koskaan ajatellut munuaista. Mutta nyt kun näin, ja taas vieläkin viisaana kerran. Jälleen mä olisin ollut näin fiksu joskus nuorena. Niin, tota, niin sehän se on siellä vaaravyöhykkeellä se munua, niin just on verenpaineet korkealla. Ja massa on, niin lihasmassa on ihan älytön. Ja tota, syödään proteiinia ja tehdään kaikkea mahdollista hallasta munuaisille. No nyt kun jos mennään siihen aikaan, kun sulle todettiin se, että sinulla on munuaisessa vikaa ja pitää tehdä se siirrännäinen. Niin mikä silloin oli fiilis? Oliko taas semmoinen, että nyt tämä oli tässä? Mä tiesin silloin, että se oli ajan kysymys vaan, millä se mennä. Ja oliko se kestää pitempään. Ja mä sitten ajattelin, että mä käyn lyhyet kisat. Mutta tota, sitten mä olin pietillä ja se oli niin pitkällä se munuaisvossakkeen. Mä ihmettelin silloin, kun mun DVD:tä kuvattiin. Että kun asiat ei tapahdu, niin mitä pitäisi tapahtua. Eli kun mä tiedän, että mä tunnen niin hyvin itse, että kun mä teen tiettyjä juttuja, niin tapahtuu rensi tiettyjä asioita, mä kehityn ja tulee voimaa näin pois. Mitä ei tapahtunut. Ja mä ihmettelin, mä että olin tosi väsynyt, niin mä nukkuin varmaan 20 tuntia päivässä joskus. Niin, siis mä nukkuin koko ajan. Se, että mä jaksan salille mennä, ja niin kuin, ihminen on semmoinen, että se jaksaa tehdä sen reenin, vaikka se olisi kuoleman kielisi suurin piirtein. Adrenalinin avulla, että nää pystyt kaikkiin aika mahdottomiin asioihin. Mutta sitten tota, mä ajoin silloin sitä korttia itse asiassa joskus silloin. Silloin mulla otettiin verikokeet ja otettiin verenpaine. Ja verenpaine oli tosi korkea. Noin 220 kautta 160 jotakin semmoista. Mutta ei ole mitään oireita juurikaan. Ei pääkipuja, ei huimasta, ei mitään. Sitten se meni jatkotutkimuksiin onneksi. Ja sitten munuaisarvo sanoi lääkäri, että ei koskaan tämän ikäisenä nähnyt näin korkeita. Sitten se lähti, otettiin koepalat ja kaikkia. Kyllähän mä sitten, tota, mitähän voisin ajatella silloin. En mä oikein tiedä itsekin, mitä mä tehdään. Siitä mä sitä olen taas kamppailut, että aina mun pitää jotakin urheilua tehdä.
Niin sä olet kamppailemaan sen jälkeen? Joo. Mutta sen jälkeen sä vielä yritit kisoihin? Oli jo, siitä nyt ei monta vuotta, kun mä olisin halunnut käydä vielä yhdet kisat. Se ensimmäinen yritys kaatui, olisiko ollut 3 viikkoa, mä sain verenmyrkytyksen. Sanoiko sinulle kukaan, että sä Herra Jumala enää voi? Voi, mutta mä en tehnyt sitä niin sanottu typerillä tavalla. Eli kaikki proteiinit ja niinku aineet käyttö, niin ei se ollut missään ammattilaisessa niinku hommissa. Mä tietenkin itse tiedostan sen, että mä, niinku, joku ihminen menettää henkensä, vaan saa siltä munua sen, että mä niin tyhmä, että mä niinku sitä pilasin tahallaan. Yritin tehdä sen viisaamalla tavalla, mutta tosiaan verenmyrkytys tuli silloin eka kerralla, ja mä olin 2 viikkoa sairaalassa, jollekin tiputuksessa, niin kuin antibiootti, niin 4 tunnin välein meni monta kertaa, koko ajan 4 tunnin välein ympäri vuorokauden, 2 viikkoa. Että se varmasti lähtee sieltä. Se oli kokkiaure, jos se olikaan. Se on ihan kuolemaan johtava, mitä tänä päivänäkin tappaa ihmisiä se. Ja sitten toinen kerta oli mun hyvin. Ja oliko se tämän jälkeen? Joo, tämän jälkeen. Sulla on kova palo sinne. On, siis sitä ei voi niinku. Se on vähän vaikea selittää. Se kyllä mä ymmärrän. Mutta sitten mä taas yritin. Ja sitten taas oli muutama viikko, kun se oli ehkä elämäni parhaansa kunnossa. Joo. Siis niin kunnolta, niin painoahan mulla ei paljon ollut. 10 kiloa yli vähempi kuin mitä oli ammattilaisessa aikana. Mutta siis kunto oli tosi kova. Mutta sitten mun hyvinvointilääkin arvot oli taas matalat. Vähän liian matalinen, pitää olla 70, mulla 30 tai jotakin vastaavaa. Sitten niin ihan varotoimenpiteenä piti lopettaa, mutta ne on ollut edelleenkin matalat, eli ei se siitä sitten ole johtunutkaan. Mutta sen jälkeen en ole yrittänyt. Sen et ole yrittänyt. Ja aiotko yrittää? Sitä kysytään. Tuolla on näitä yleisökysymyksiä. Mulla on varmaan se jää 50 kappaletta ja se on muutama, että minätkö vielä? Kyllä mulla on unelma elämä kirjoitakin jossakin. Olisiko ollut jossakin nettisivulla, että kyllä se unelma sitä yhdestä kisasta vielä on. Mikä se on? Mä en tiedä mikä kisa ja milloin se on, ei mitään hajua. Tällä hetkellä tämä oma business vie niin paljon aikaa, että tällä hetkellä ei mahdollisuus panostaa tähän niin paljon kuin mä haluaisin. Mutta kyllä se, en mä voi sanoa, että ei olisi koskaan. Nyt ei tule vastausta, että en nouse koskaan tavalla. Mikä tämä dokumentti, The Generation Iron, se elokuva, niin siinä oli kysytty näiltä ammattilaisilta, että jos olisi tällainen ihmepilleri, joka takaa sulle kaikki sun arvokisavoitot, mitä sä haluat, ja pääsit siihen kuntoon, missä haluat, mutta sulla olisi vain enää 5 vuotta elinaikaa, olisitko ottanut sellaista? Minä? Että silloin niinä vuosina, kun sä päätit, että sä haluat sen mitallin ja se on that's it. Ei, mä oon aina sanonut, että mä oon ollut valmis uhraa lajille tosi paljon. Ja kaikki paitsi omaa henkiäni. Ja kaikki mä oon antanut sille. Mä oon antanut terveenkin, mutta siinä menee se raja. Että henkiä mä en antaisi tälle tolle. Toki se on vaikea tietää, milloin se henki lähtee ja näin pois. Mutta se on se juttu, että en ikinä suostuisi tuommoiseen. Ja mä uskon, että noihin on helppo vastata urheilijan, että okei, mä antaisin, jos mä oon. Mutta sitten kun se tulee se kuoleman hetki, niin mä oon 100% kaikki katu sitä, jos ne olisi joskus tehnyt tuommoisen. Niin, että jos ne olisi ottanut sen, niin sitten kun tulisi se, niin ne olisi sillä, että oh my god, miksi? On, koska mä näin esimerkiksi Kolemanin Ronia näki nyt tuolla, just tuolla Fibossa. Mä näin, kuin kipiä se oli. Mikä se on? Sillä on leikattu lonkka ja sillä on ollut kaikkea mahdollista. Sille, että jos ihminen ei pysty kunnolla istuun kautta olemaan, niin kuinka paljon nauttii niistä olympiavoitosta sillä hetkellä? Niin, ei kyllä varmaan. Onkohan siltä kysytty sitä nyt? Jälkeenpäin, no, että no, niin. Mitäs nyt mentäisi ajassa taaksepäin? Niin. Mutta sitä Roni sai niin paljon siltä, että varmaan se jonkun verran sitä kärsiikin sen takia. Niin, mutta silleen, että se kipu on jatkuva ja niin kun, että pystyy elämään normaalia elämää. Niin. Mutta ei sinä varmaan siinä tilanteessa silloin ajattele, ei. Koska sulla on, tämä laji on jotenkin semmoinen, että sulla on niin hirveä palo siihen, että sä tiedät riskit. On, kyllä, kyllä. Mutta ihminen on aina semmoinen, että sä ajattelet, että ei käy omalle kohdalle. Ei käy omalle kohdalle. Ei sitä edes ajattele. Niin kuin tossakinhan puhutaan näistä niin kuin dopingista ja muista aineista, niin kuin sulla maksaa, eikö munuainen, verenmyrkytys, niin onhan ne ollut
kuolemaa lähellä olevat tilanteita. Joo, joo. Ja se on tästä lajista johtuen, niin periaatteessa se pillerihän on niin sama asia, mutta tuossa taas se ei ole niin varmaa, että se ei käy. Konkreettista, ei, nimenomaan. Kyllä mä niin alkoin, mä en muista jossain vaiheessa, mutta silloin, kun olet epäreilmä asioita, niin sitten se on sama lopettaa. Nuorena mä en koskaan, mutta kyllä jossain vaiheessa tuli, sanotaanko viimeisenä vuosina, niin en tiedä, taas vanhenee ja viisastuu. Niin kyllä tuolla kun tulee ajatuksia asiat, että onko se oikeasti järkevää. Silleen, että kyllä jossain vaiheessa tulee itselle tuli vaan mieleen. Ja silloin, silloin sä pystyy enää oikeastaan tekemään täysiläistä touhua. Aina se tulee joku epävarmuustekijä siihen. Mikä olisi ollut sitten semmoinen ammatti, missä sä nyt näkisit, että sä olisit ollut, jos et sä olisit tätä tehnyt? Missä sä olisit ollut hyvä? Mutta en edes ajatellut. Mä uskon, että mä olisin ollut monessa urheilussa hyvä. Mä olen ollut monessa urheilussa hyvä. Mä ajattelin, että mä olisin alkanut pelaa jalkapalloa tai jääkiekkoa. Mä olisin varmaan paljon rikkaampi ja terveempi. Ja jääkiekossa, joo, kyllä. Mutta jotenkin ne... Jälkeenpäin taas. Jotain, mistä saisi rahaa oikeasti. Eikä tarvitsisi uhrata niin paljon niin kuin terveyttä. Kyllä. Plus tämä, niin kuin, mä oon monen vieraan kanssa tästä puhunut ja moni urheilija sanoo, että kun Suomessa ei niin kuin, saa, varsinkaan tässä lajissa, rahaa. Eikä monessa muussakaan urheilussa. Että no, jääkiekko ja jalkapallo ehkä. Mutta jääkiekkohan se ihan se on ykköslaji. Ykköslaji täällä. Mutta muista ei. Ja sanotaan, että niinku Suomessa olisi niinku tosi paljon potentiaalisia niinku, urheilijoita perejä maailmalla, jos niitä tuettaisiin taloudellisesti. Kyllä. Muissa maissahan sitä tehdään. Joo, kyllä. Se on aika amatöörihommaa suuri osa lajeista Suomessa. Meinnätkö, että se ikinä muuttuisi tämä? Mun on vaikea sanoa tuo, mutta siis... Niin, ihmiset on pakko käydä töissä suurimman osaan, niin kyllähän se jo rajoittaa niin paljon sitä tekemistä. Pelkästään se työnteko, että se, jos näytän nyt maailmalla, jos mennään johonkin näihin ihan, mistä tulee näitä tosi nuoria Kiina tai joku vastaava, niin okei, se on raaka peli siellä, mutta se on tuloksekasta. Onko se sitten oikein panna joku 10-7-vuotias tekemään jotakin, että se on sitten olympiavoittaja 12-vuotiaana. Ja... Mä oon vähän tämän ääripäitä, kyllä niin. Siis joo, jostain ruvetaan niin heti syntymästä asti niin. Suurin piirtein jalostamaan. Suurin piirtein valitaan, millä isot hyvä, ja sitten jalostetaan joo, siitä voittaa. Joo, just näin. Mutta kyllä olisi hyvä, jos täällä vähän tuottaisi. Olisi, kyllä se helpottaisi paljon. Varmasti tulisi niinku potentiaalia, on niinku hirveästi, että olisi menestyksekkäs. Ja kisoissakin, jos saisi niinku edes pientä rahapalkintoa. Olisi saanut porkkana. Mä en tiedä, miten se on mahdollista antaa. Siinä on varmaan joku siinäkin, että... Se ei niinku ole ihan yksinkertainen juttu. Se voi saisi. Olla. Sä oot joskus puhunut, että sun treenit. Että sä pelkäsit aina sun treenejä, varsinkin jalkatreenejä. Kerro, että miten, että jos sä pelkäät sitä, ensinnäkin miksi? Ja miksi et jatkaa? No varmaan just se, että kun sulla se on siinä, palo. Joo, se siinä on raskaita, kun mä ajatellut sitä nyt. Viime aikoina jopa sitä, että miten mä kestin sitä henkistä painetta niin kauan. Se on, niin kuin, se on raskaus, se on ihan jäätävä se henkinen paine, mikä sulla on koko ajan. Niin kuin päivästä toiseen sä yrität niin kuin itseä, yrität ylittää. Se on mulle ihan niin kuin yksinkertainen syönti. Mä suurin piirtein näin syön ja sitten mun on pakko niin kuin välillä jopa melkein puklata siihen lautaselle, kun mä olin täynnä. Mä syön sen uudelleen. Älä! Niin kuin, siis, ootko tehnyt koskaan? Joo, joo. Niin? Tää lähti ihan ammattina. Anna, onko? On. Ei! Niin. Ja sit se syö senkin. No ei ja konkreettisesti, mutta melkein. Siis tulee niinku suu. Ja sit sä nielaset sen takaa. Niin, ja sitten kun aamulla heräät nää tietot ihan täynnä, niin sun pitää jättää sama tehdä uudelleen päivästä, kuukaudesta, vuodesta toiseen. Se on niinku, se on tosi kova. Just ne reenit. No jalkareeni on hyvä esimerkki. Joka sen oikeasti vetänyt kovaa, niin tietää, mistä mä puhun. Se vie niin kuin fyysisesti ja henkisesti sulta niin kaiken. Ja sitten kun ajattelet, että sun pitää tehdä seuraavilla vielä kovempaa. Taas vielä kovempaa. Ja vielä joka kerta näin niin kuin, vaat itse niin niin silläkin seinään vasten. Koska mä en tinkinyt painosta eikä mistä. Mulla, jos tuntuu vähän huonolta, niin mä tekin entistä kovempaa. Että niin mä en
pystynyt antaa periksi niin kuin missään. Mä en vaan pysty antamaan missään periksi. Mä näin joskus sun vetämän treenin. Se oli kyllä niin rajua katsottavaa, kun sä yritit sitä. Muistatko siellä seminaarissa sille yhdelle blondille tytölle sitä jalkatreeniä? Niin. Paulalle terveisiä. Paulalle terveisiä. Voi että se oli niin rajun näköistä, mutta... Se on niin brutaalia semmoista, että... On. Sitten kun sen pitää tehdä niin kuin aina uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Se käy henkisesti tosi raskaaksi. Oh, mä voisin kuvitella. Mutta sä olit itse se, joka sä niin kuin vaadit itseltäsi. Joo. Että sulla ei ollut siinä vieressä kukaan, joka... Niin kuin, että toki mulla reenikaveri oli, joo, mutta me, silti sun pitää itse niin kuin osata mennä sen raja yli joka kerta. Mm. Ja se raja on tosi pitkällä, mitä me luullaan, että se on. Jos mä vedän konkreettisesti niin tämmöinen veli esimerkiksi, jos mä vedän jollekin reeni, niin mä väitän, että se tekee, jos on tehnyt tosi kova reeni, niin se tekee 10-12 enemmän, jos mä vedän sen reeni sille. Joo, mä voin uskoa ton. Ja siis kyllä sen tietää, että aina kun sulla on siinä joku vetämässä, niin se saa sut astetta pidemmälle, koska mieli lopettaa aina. Ja sit sun pitää niin kuin oppia se tekemään myös itse. Kyllä, siinä oppii sen jälkeen niin kuin omassa reenissä sen tekemään astetta pidemmälle, kun tulee sellainen, että okei, nyt mä lopettaisin, ei vittu, kyllä mulla tulee vielä. Mutta sussa, koska mä, nythän PT:itä on paljon, on valmentajia, on personal trainereita, ja siellä näkee salilla niitä jotain. Sitten on sellainen, että no niin, hyvä, se on suurin piirtein puhelinkädessä, joo, jaksaa, painevajalle, joo, tiedätkö tämmöisiä, että se niinku tulee, semmoisissa tilanteissa ne hokee sitä hyvää, kun toinen, jos suurin piirtein tee vielä mitään. Mutta sussa mä huomasin sen, että mua siis rupesi pelottaa, kun mä seisoin sen vieressä ja katoin vaan, niin susta tuli se niin kuin aidosti. Se niin kuin näki, että sä oot itse tehnyt sen, sä oot kokenut sen, sä tiedät, miltä se tuntuu ja sä tiedät just niin kuin oikeasta. Että se oli semmoista niin kuin aitaa. Ja mitenhän mä nyt sen niin kuin sanoisin? Mä oon miettinyt, että vitsi, että mä haluaisin ehkä Markolle, me ollaan puhuttu tästä valmennuksestakin, että jos mä tulisin niin kuin valmennukseen, mutta sitten mä vaan pelottaa. Mutta sitten Arttu sanoi mulle, että haluatko sä mennä jollekin semmoiselle, joka on siinä hyvä, vai haluatko sä oikeasti saada niitä tuloksia? Mä että haluan, mutta siinä on just semmoinen niin kuin pelko. Ja vähän lämmittää mieltä, kun sä sanoit, että sua pelotti aina. Että se on niin kuin sitten... Se on terveellistä, se on ihan hyväksi se pelko, mutta silloin, joskus se käy vaan, niin kuin, se on tosi raskasta, mutta jotenkin sitä vaan niin kuin oppi käsittelee sitä kuitenkin. Ja mä oon monesti verran pitänyt, että mä en vaihtaisi jalkareiden jälkeistä fiilistä lottovoittoonkaan. Okei, se on aika kärjistä, mutta se on niin hyvä se olo, kun nää selviät sitä taas. Mutta se olo kestää, jos mulla on 5 päivän välein jalkareeni, se kestää 3 päivää ja 2 päivää, niin reeniä mä jo oksentelemaan suurin piirtein. Mä jännittää niin paljon, että oksentelen, mutta siitä mä en voi keskittyä mihinkään. Niin, mä en pysty puhumaan eikä mitään, mä en pysty keskittyä mihinkään. Mä mietin vaan sitä asiaa silloin. Onhan mä raukka. Mitä se tekee ne jalkapäiviä edeltävät päivät? Mutta nykyään se on paljon rennompaa. Toki niin kuin Hanna mulle toitottaa joka päivä, että miksi sitä pitää vieläkin tehdä näin kovasti? Sun pitäisi niinku osata jo vähän löysätä. Mä en vaan niinku pysty tekemään sitä harrastuksena. Mm. Mä elän edelleenkin. Mä elän niinku ammattiurheilija. Eli mä syön, mä nukun päiväunet, mä nukun yöunet, mä reenaan. Ja niihin ei pysty vaikuttaa mikään maailmassa. Mä oon kyllä niinku... Et niinku kaikille näille kahdelle tyttökaverikin alussa tehdään heti selväksi se... mitkä on mun, niinku tärkeitä asioita. Muuten mä oon ihan hyvä mies, kun on pitkään katelumpaa, mutta ne on semmoisia mulle tärkeitä asioita, ja ne tiedostaa sen, että niinku, jos mulla on päiväunet, niin sit on niinku hiljaa. Ja jos on syöntiaika, niin silloin syvään. Ja näin poispäin. Toki se vaatii kumppanilta ihan hirveästi. Joo, se vaatii, mutta kyllä silloin, jos niinku tietää sen, mihin lähtee, niin se on tavallaan sun työ. Niin kun, jos toinen lähtee töihin kaupan kassalle tai vastaavaan, niin että säkään voisi sanoa, että hei, kyllä, just näin. Elä lähde, kun mä haluaisin olla sun kanssa. Niin, lähtää elokuviin. Niin, että se voi ajatella niin kuin monelta kantilta. Mutta... Yksi tärkeimmistä on niin kuin semmoinen ymmärtävä kumppani, että ilman sitä, niin eihän sitä vaan tulisi mitään. Ei varmasti. Teillä on tämä fitness
yritys, mikä se oli? Fit of Finland on se valmennushomma ja sitten M-Nutrition ja Supernutrition on meidän ravinnemerkit. Eli meillä on siinä kolme omista ja Masaran Karvi, minä ja Anssi. Toki vaimollakin taitaa joku osaakin olla. No toi varmaan niin kuin tuli luonnostaan toi lisäravinnehomma, se on varmaan semmoinen, mihin sä oot halunnut sitten. No se on ollut samoin kuin tuon valmennus ja tuon lisäravinnehomma, ne on ollut silleen mielessä. Varsinkin tuon lisäravinnehomma mua kiinnostaa tosi paljon, koska mä haluan sen vie, niin kuin mä oon yrittänyt vie kaikki asiat uudelle levelille, niin mä haluan vie myös lisäravinteet, ettei se ole sitä samaa eroa eri purkissa. Vaan että se on jotakin ekstra aina. Mikä teillä on sitten semmoinen, niin kuin mikä voi niin kuin eroaa muista? No jos mun tuotesarjasta puhutaan, niin kaikki tuotteet eroaa niin kaikista, ne on niin kattavampi sisältö kuin missään muussa vastaavassa tuotteessa maailmassa. Ei ole niin kuin miltään firmalta niin kattavaa sisältöä tuotteessa. Okay. Ja se on se idea, mikä me pidetään tässä Supermassassa. Ja sitten taas M-Nutrition, mikä Dismanin Nutra-sijoitokas muuttuu M-Nutritioniksi. Nyt Expossa lanseerataan uudestaan se koko sarja. Niin siinä on sitten paljon perustuotteita. Joo. Niin kuin just perusprotskut ja kaikki tämmöiset vitamiinit sun muut. Kauan kesti tämän noiden tekemisessä? Tai että siitä kun lähdettiin suunnittelemaan nyt, että ne on kauan hyllyllä? Vuosi mulla menisi. Vähän yli vuosi. Tai suurin piirtein vuosi, joo. Se ei kyllä paljon. On. Silleen. On. Se on ja mä oon siinäkin niin perfektionisti. Ja sitten nämä raha-ihmiset, jotka pitää huolta taloudesta, niin niiden kanssa väännettiin, kun mä olisin halunnut kaikkea mahdollista sinne tietenkin. Mutta sitten tietenkin on kipuraja ihmisillä maksaa tuotteista, vaikka se olisi kuin hyvä, niin ei ole valmiita maksaa siitä tarpeeksi. Kysytäänkö pari yleisökysymystä täällä? Yksi kysymys. Muistatko postasit Facebookissa sen Arnold Schwarzeneggerin videon tai tekstin siitä, että miltä nykyajan kehorakentajat näyttää sen niiden keskivartalomahaa, että ennen oli se, että haettiin sitä mallia. Kyllä. Kapea vyötärö. Edelleenkin sitä haetaan. Joo, edelleen haetaan, mutta mitä mieltä sä oot nyt tosta, kun sä laitoit siihen, että samaa mieltä? On joo. Niin. Mähän tykkään itse, sanotaanko, kehorakentus oli parhaimmillaan mun mielestä 90-luvulla. Sanotaanko Flex Feeder, Kevin Levrone ja Roni parhaimmillaan. Silloin kun oli kuitenkin aika huikeat massat, mutta edelleen oli pysynyt se vatta kontrollissa. Mitä sä luulet, mikä siihen nyt sitten johtuu, että nyt ne on sellaisia? No kyllähän siinä tullaan taas tähän osittain tähän ainehommaan. Tietyt aineet aiheuttaa sitä ja sitä kautta. Mikä muu sitten, onhan siellä edelleenkin hyviäkin vartaloita, tai siis jotka kontrolloi vahaa, mutta sitten kun syödään paljon ja tietyt aineet, niin kyllä se vaan vaikuttaa sinne alueelle. Mutta kyllä mä tykkään niin kuin jo entisellä kehorakennista tosi paljon. Ja niin kuin tämä päivistä sanotaanko Dexter Jackson tai joku vastaava, niin on hienon näköistä. Mikä nyt on muuttunut sitten niin paljon niistä ajoista tähän? Siellähän on kaikenlaista uutta tullut niin kemiassa kuin muuallakin. Mikä se loppupelissä on se juttu, niin vaikea sanoa. On silloinkin käytetty kaikkia ja ei kuitenkaan ollut tuon näköistä niin paljon kuin tällä hetkellä. Tiedetään. Ja se älytön massan ihailu, sitten yritetään isommaksi. Se ei vaan kaikille, kaikki ei pysty kantaa. Jokainen meistä pystyy kantamaan tietyn määrän lihasta. Niin ja eikö se voisi mennä niin, että ei se tarvi aina se isoin voittaa, ei. Vaan se, jolla on paras. Ennenhän se olikin silleen, kun ei ollut kahta sarjaa esimerkiksi, oli niin kaikki samassa. Niin siellähän pärjäsi niin Labradat, Muhammad Makkavit, kaikki tuommoiset, jotka painoivat suurin piirtein 80 kiloa. Ne oli olympiassa kakkosia, mutta nykyään, kun on kaksi sarjaa, niin mä veikkaan, että se niin kuin vaikuttaa jopa tuomareiden ajattelutapaan, kun on kaksi eri sarjaa. Ja ajatellaan, että se pieni kaveri ei voi enää pärjätä jostain syystä niin kuin siellä isompien. Mutta tosiasiakin on myös se, että jos on 180-senttinen kaveri tai 160-senttinen ja kummallakin on kaikki kohdallaan, niin onhan se isompi näyttö. On, joo. Ja siitä pienempi vaan jää jalakoihin. Niin, se kyllä, kun se vaan on niin kuin semmoisen mahtavan näköinen. Niin, kyllä. Se on vaan hyvä nyt paremmin näköinen. Yksi kysymys. Muistatko postasit Facebookissa sen Arnold Schwarzeneggerin videon tai tekstin siitä, että miltä nykyajan kehorakentajat näyttää sen niiden keskivartalomahaa, että ennen oli se, että haettiin sitä mallia.
Kyllä. Kapea vyötärö. Edelleenkin näin, sitä haetaan. Joo, edelleen haetaan, mutta mitä mieltä sä oot nyt tosta, kun sä laitoit siihen, että samaa mieltä? On joo. Niin. Vähän se, mä tykkään itse, sanotaanko, Georgians oli parhaimmillaan mun mielestä 90-luvulla. Mm. Sanotaanko Flex Feeder, Kevin Levrone ja Roni parhaimmillaan. Silloin kun oli kuitenkin aika huikeat massat, mutta edelleen oli pysynyt se vatta kontrollissa. Mitä sä luulet, mikä siihen nyt sitten johtuu, että nyt ne on sellaisia? No kyllähän siinä tullaan taas tähän aineisiin. Osittain tähän ainehommaan, että tietyt aineet aiheuttaa sitä ja sitä kautta, mikä muu sitten, onhan siellä edelleenkin hyviäkin vartaloita, tai siis jotka kontrolloi vahaa, mutta sitten kun syödään paljon ja tietyt aineet, niin kyllä se vaan vaikuttaa sinne alueelle. Mutta kyllä mä tykkään niin kuin jo entisellä Georgiansista tosi paljon. Ja niin kuin tämä päivistä sanotaanko Dexter Jackson tai joku vastaava, niin on hienon näköistä. Mikä nyt on muuttunut sitten niin paljon niistä ajoista tähän? Siellähän on kaikenlaista me, uutta tullut niin kemiassa kuin muuallakin. Mikä se loppupelissä on se juttu, niin vaikea sanoa. On silloinkin käytetty kaikkia ja ei kuitenkaan ollut todennäköisesti niin paljon kuin tällä hetkellä. Mm. Ja se älytön massan ihailu, sitten yritetään isommaksi, se ei vaan kaikille, kaikki ei pysty kantaa. Niin kuin jokainen meistä pystyy kantamaan tietyn määrän lihasta. Niin ja eikö se voisi mennä niin, että ei se tarvi aina se isoin voittaa, vaan se, jolla on paras. Ennenhän se olikin silleen, kun ei ollut kahta sarjaa esimerkiksi, oli niin kuin kaikki samassa, niin siellähän pärjäsi niin Labradat, Muhammad Makkavut, kaikki tuommoiset, jotka painoivat suurin piirtein 80 kiloa. Mm. Ne oli olympiassa kakkosia, mutta nykyään, kun on kaksi sarjaa, niin mä veikkaan, että se niin kuin vaikuttaa jopa tuomareiden ajattelutapaan, kun on kaksi eri sarjaa, ja ajatellaan, että se pieni kaveri ei voi enää pärjätä jostain syystä niin kuin siellä isompien. Mutta tosiasiakin on myös se, että jos on 180-senttinen kaveri tai 160-senttinen ja kummallakin on kaikki kohdallaan, niin onhan se isompi näyttö. On, joo. Ja siitä pienempiä vaan jää jalakoihin. Niin, se kyllä, kun se vaan on niin kuin semmoisen mahtavan näköinen. Niin, kyllä, se on vaan hyvä, paremman näköinen. No, kysytäänkö pari yleisökysymystä täällä? Kyllä, joo, täällä, paljon vaan pystytään. Niin mikä on vienyt nettivalmennuksen saralle? Minut. Kyllä. Raha. Totta kai me kaikki ajatellaan rahaa, niin varsinkin nyt, mä harrastin, mä en ajatellut rahaa ollenkaan, muutenhan mä näkyy ihan oiskaan. Mä olisin ajatellut rahaa, mä olisin tehnyt paljon muutakin. Mutta toki raha ja se, että nää pystyt silloin valmentamaan niinku ympäri Suomea, ei se muuten onnistu. Niin. Ja se onnistuu aika hyvin nettivalmennuksessa. Toki aina paremmin, jos pääsee, niinku, mitä usein pääsee näkemään, mutta myös kuvien perusteella pystyy tekemään sen ja niin netin välityksellä se on ihan hyvä apuväline, että pystyy valmentamaan etelästä ja joka puolelta Suomea. Kyllä. Sitten katsotaan seuraava kysymys. Jere Karhunen kysyy, että kuka on Suomen seuraava pro-bodari tai lupaavin ehdokas? Mä viimeksi vastasin Mikan Sohvala siihen, että se menee näihin pieniin kavereihin, eli Nyssölä kautta Heinäsen Markus. Nyt meidän tiimiin tuli yksi erittäin potentiaalinen kaveri, joka voitti keväällä kisat, eli Arturi Kallio. Okay. Oli hienon näköinen, paino 116 kiloa, on pitkä, iso, hienon näköinen kaveri. Et kyllä nyt Arturi näytti semmoista potentiaalia, että niin kuin oli mukava istua katsomassa, että vau, wow, nyt näyttää kehorakentajalle. Et kyllä siinä Arturi on yksi ja erittäin mukava persoona vielä kaiken lisäksi, niin kyllä se siinä linjassa varmaan on. Ja sitten on paljon hyviä, niin kuin Vileniuksen Peetteri ja Kujalan Kille. Tänä päivänä se kortin, niin kuin, kysyisi ammattilaiseksi pääsyä. Joo, että kuka olisi seuraava pro-kortin saaja ja sitten lupaavin ehdokas. Joo, eli tällä hetkellä se pro-kortin saaminen on niin paljon vaikeampaa kuin meidän aikana. Että meidän aikana KP esimerkiksi suositteli sitä, ja sitten ne niin kuin arvioi, onko potentiaalinen. Sen sai silleen, että nyt pitää niin voittaa arvoksia tai sitten olla ainakin niin kuin mitallilla tai jotain. Se on, niin kuin ja mun mielestä piti niin kuin voittaa ja sitten ainakin niin kuin olla edustanut muutaman kerran. Niin kuin. Joo, että se on niin kuin tosi kovan työn takana tällä hetkellä pohjilla se kortin saanti. Kyllä sekä seuraavaksi sen nappaa niin kisaamalla, niin kyllä hattua nostaa. Hyvä.
täällä on siis, niin kuin sanoin, suurin osa kysymyksistä, että koska on seuraavan kerran lavalla. Mutta kysytään vielä viimeinen kysymys, DT Liimatainen. Mitä Marko kokee uhranneensa lajille menestyksen puolesta ja mikä niistä uhrauksista on vaikea? Vaikein. Siitä vähän puhuttiin, mutta et mikä niistä oli vaikein? No oli, välillähän se tuli mieleen, sanotaan, että kun täytti 18 esimerkiksi, olisi päässyt baariin, kaikki tutut meni baariin. Ja kyllä sitä joskus, kun mä makasin sängyssä ja mietin seuraavan päivän reenejä ja mietin, olisiko joku ohjelma paremmin, että mä olisin enemmän lihastaa, voisinko mä syödä paremmin, voisinko mä tehdä paremmin, niin kyllä se joskus kävi mieleen, että olisi mukava käydä ulkona. Mitäs nyt? Nyt mä pääsin sitten. Nyt mä... nyt meni, se ei välillä tuntu. Mutta mä sitten ajattelin se aina silleen, mä sain myös voimaa siitä, kun mä kuulin, että joku, sanotaanko kilpakumppani tai joku, mä luin jostain tai kuulin, että ne viettää pikkuja tai jotakin, pikkujoulussa tai jotakin, niin mä ajattelin, että jees, siellä ne kuluttaa energiaa, että mä menen vaan reenaa aamulla. Mä sain hirveästi voimaa siitä. On sitten, siis se on kyllä niin, niin, mikä se on suomeksi committed, että sä olit niin, niin päättäväinen ja niin omistautunut sille, että en, ei varmaan ole. Dedication, se on. Niin, dedication. No mutta... Toivottavasti tässä tuli kaikille paljon mielenkiintoista asiaa ja onko terveisiä lähettää katsojille? Kaikille Postlandin katsojille erittäin hyvää kesää. Ei muuta. Tämä on hieno konsepti, mitä Alona tekee. Olen kovia vieraita saanut tänne. Oli mukava päästä tänne, että pääsi itsekin juttelemaan. Ja kiitoksia. Meillä oli vielä se arvonta. Ai niin, se arvonta. Hyvä. Kato, kun mä en muista. No niin, elikäs, nyt saat sanoa numeron. Mikä on sun lempinumero? 5. Sitäkään en tiedä miksi. Se on ollut aina. Elikkä nyt me sitten katsotaan, että ensimmäisestä kommentista alaspäin 5. on sitten voittaja. Katsotaan, kuka sen voittaa. Sekin kun mä pääsen. Teillä oli joku uusi tuotettu, vai? Tulee tuohon mun sarjaan, tulee stimulanttivapaa PV, oli ennen reeniä olevat tästä erittäin suosittu tuo Promiili saa uusia makuja. Nyt ihan pari viikon sisään. Okay. Ja ennen syksyä tuo mun sarjaan tulee 5 uutta tuotetta varmaan. Ja tosiaan tuohon M-Nutritioni tulee ties kuin paljon. Kaikki sitten messuilla tulkaa käymään osastolla. Mutta kysyn sinulta vielä yhden kysymyksen. Mikä on, tämä on semmoinen, mitä Charles Poliquin sanoi, että jos haluaa saada joltain ammattilaiselta mahdollisimman paljon tietoa tunnin aikana, niin kysyä, että mitkä on kaksi tärkeintä asiaa, mitä olet oppinut viimeisen vuoden aikana. Ja toinen, minkä mä nyt kysyn sitten sulta, että... mikä on sellainen asia, mitä sä tiedät, mitä muut ei tiedä, mutta sä haluaisit muiden tietävän? Tuli niin vaikea kysymys. Siis, mitä mä tiedän, mitä muut ei tiedä. Mä haluaisin niiden tietävän. Mä tarvii hetken miettiä. Mieti vaan, mä sanon sillä välin, kuka voittaja lasketaan. Mieti sä sitä siellä. 3, 4, 5. Saara Järvinen on voittaja. Onneksi olkoon, Saara. Onneksi olkoon. Sulle lähtee Supermassa Savolaisen lisäravinnepaketti. Kyllä. Sit. Mitä minä tiedän? Se on, mulla se on tuolla sanotaanko sydämessä se asia. Et minun on vaikea sitä pukia sanoiksi. Se on kokemuksessa. Joo. Eli mä toivoisin joskus, että mä voisin vielä jonkun ryhmän sanotaan. Mä oon miettinyt tätä vähän taas jo. Vaikka 5 henkiä. Sanotaan johonkin ulkomaille reenille. Tai vaikka pajulahta, ihan mihin vaan. Missä me vaan tehtäis sitä asiaa 5 vuotta, mitä mä oon tehnyt. Niin sä haluaisit niille sen niin, kokemuksen. Niin, että mitä se vaatii oikeasti, se, niin kuin se omistautuminen. Että se, niin kuin, silloin kun annetaan kaikki me yhteen asiaan, niin mä veikkaan, että ne tulokset olisi huikeita, vaikka olisi kuin lahjaton kaveri. Se on semmoinen, minkä mä tähän nyt heittisin. No, toi olisi kyllä hyvä tehdä joku päivä.
Siitä taas hyvä TV-sarjakin. Kyllä, tosi kanava. TV. Niin. Mä voin tulla sinne yhdeksi. Mä voisin olla hostaja. Kyllä. Mutta jes, nyt me lopetellaan. Kiitoksia vielä kerran. Niin lyhyitä. Kiitos. On. Mitä me ollaan puhuttu täällä jo 45 minuuttia kohta. Onhan tässä nyt ollut vaikka kuinka pitkään. Täällä alkaa kohta reenit, me ajetaan pihalle. Mutta jes, kiitos. Muistakaa käydä tykkäämässä Facebook-sivusta ja tilaamassa YouTube-kanava Postland Official. Sitten sut löytää Marko Savolainen. Ja Instagramista löytää ja Facebookista ja Fit Club Finland, niin, mistä tuotteita tilataan. Tuotteita löytyy manninen.infosta ja www.supermassnutrition.com. Sieltä löytyy myös tuotetiedot sieltä. Yes. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Hei hei.